mokshakin. Mokshakin. Joo. Sovittu hinta oli 200. Mä katsotaan, jos se tekee lisää. Niin, en tiedä sitten. Tää ilma... Ei oo sitä ämmää päällä. Tää menee suoraan sitten hänen taskuun. Juu. Se on ihan sopiva hinta. Että... Joo, ei löyty. Ei toi hoi, ne ei tuu. Kerran voi mennä sinne. Mennä tonne vaan? Joo. Vähän ostin paljon. Se on sairas paikka. Hullu paikka. Tää on parempi. Mitä parempi? Mikä parempi? Emme. MPK:ssa on kaikki sitten. Sillä on... Niin siellä on kaikki ja tuolla on vaan vaatteet. Niin. Joo, mutta mulla on jo parempi vaatetta. Joo, parempi vaatetta. En tiedä, onks paremmat vaatteet paljon. Onkohan täällä tää Thai-boxing? Millainen?